No morjens, eli mun nimi on Lassi Katajarinen ja mä olen Kaukoretkien tuotepäällikkö. Eli mulla on kerätty tämmösiä pieniä videoleikkeitä, joissa on vinkkejä aktiivisille vaeltajille. Nämä vinkit ei tarkoita sitä, että ne on kaikkein parhaiten kuvaa tämmöisiä erilaisia asioita, miten voi tehdä näitä vaellustilanteita. Tyytyväinen on tällä hetkellä varustukseeni. Ainoa ongelma on se, että tuossa kaulassa tuntuu välillä vähän viimaa. Mitenkäs Lassi, olisiko sulla jotain hyvää vinkkiä antaa mulle tämmöiseen tilanteeseen? Laita se banaani. Antamaan tämmöisiä vinkkejä aktiivisille vaeltajille. Ja nämä vinkit ei tarkoita sitä, että ne on ehdottomasti parhaita tapoja tehdä asioita tai ainoita tapoja tehdä näitä asioita, mutta ne on semmoisia, mitä mä oon huomannut itse, että niistä on ollut mulle hyötyä vaelluksilla. Mikäli sulla on parempia ehdotuksia näistä erilaisista vinkkeistä koskien näitä erilaisia vinkkejä ja muita tämmöisiä vinkkejä, niin kokeillaan sitten vinkkejä uudestaan vinkkejä. Tyytyväinen on tällä hetkellä varustukseeni. Ja. Vad fint. Nice picture, huh?